Jaahas, mitä hän tänään söis? Mitä herkkua tänään söis? Olisikohan silinuudeli mitä pitkästä aikaa? Olisiko silinuudeli hyvä? Pistetäs vettä tohon lämpiämään. Sitten täältä jotain nuudelia. Täällähän näitä on. Olisiko tommonen? Ja tommonen. Herkkujen herkku. Sumojen ruokaa. Ravitsevaa ja helppoa, nopeaa tehdä. Joo. Sitten täältä herkkujen herkku. Vai ottaisiko täältä? Täälläkin on yksi kypsä. Otetaan toi isompi. Joo, tämä laitetaan. Annetaan siemenet vaan pois. Siemenet pois. Herkkujen herkku. Maukas. Ai että. Viis kautta viis. Pistetään tosta vähän maustepussia ja sekaan. Tulee herkkua. Ei laiteta kuin yksi pussi. Se riittää. Menee taas sähläämiseksi. Pistetään tänne antamaan makua. Noin. Paljas käsi, mukava käsitellä. Sitten on mukava kaivella vaikka munia, kun on sormet silissä tai silmää. Silmääni. Noin. Missä lusikka? Sitten vielä valkosipulia. Noin. Laitetaan nyt sitten tavallistakin sipulia. Noin. Nopeeta pikaruokaa. Se saa siinä muhia. Sitten otamme täältä tämmöisen kipon. Laitamme tänne vähän jauhelihaa. Jauheslihaa. Lihaa pitää olla. Mitä enempi, niin aina parempi. Eiköhän toi määrä riitä yhteen annokseen. Muikeeta ruokaa tulee. Muikeeta.
sitten vaan kipataan nämä tänne. Annos on valmis. Jebou, jebou. Joo. Ei muuta kuin nauttimaan. Sumojen annos. Maistuisi varmaan teillekin.